Ja sitten, okei, okay, ja sitten yksi aihe, mistä ei olla puhuttu vielä. Jengi on nyt kysellyt, kun ne on vuosikausia kysellyt. Worldwide 99. Muistaisin, se oli 99. Mä en muista kyllä. Mä oon kattonut, mä oon nähnyt jossain sen äänitteen, niin siinä oli se päivämäärä, niin mun mielestä se oli 99. Ja tota, siellä oli lavalla, oli battle MC Rudolf vastaan MC Avain. Kyllä tässä taisi olla toi Rudolf, joka vei kuin pyhää lehmää jotain. No mut sä olit humalassa. Se musta sattuu jo. Mut se on tota, se semmonen kaikki, niin tota, se on kaikki niinku tässä vaiheessa elämää niinku taittunut kultakimpaleeksi tonne selkään, että niin. Ei kannata mennä kännissä uhottavasti lavalle. No tota, oliks se, mut ei sekään toisaalta, se oli aika, niinku jengi aina kyselee tässä näin, ne haluu jotenkin tämmöstä closurea tähän, niinku että ympyrä nyt sulkeutuu, että me voidaan vähän nyt puhut tästä asiasta vielä sen verran, että sitten ei tarvitse ikinä sit. Kyllä me joudutaan uudestaan jossain mökillä battleamaan. Joudutaan. Se, mä ajattelin, että ei tarvitse jauhaa tästä battlesta enää silleen. Me voidaan toi homma kyllä hoitaa sitten myöhemmin, mutta uimahyppy battle. Vitsi, siinä mä kyllä hävin. Mä en osaa mitään tuommoista. No mä voin sanoa sen oman puolen, että mä olin siellä niin, mä olin nuori ja nälkäinen. Ja mä olin päättänyt ansaita mun, tiedätkö, merkit. Mä olin päättänyt ansaita mun natsat. Mä olin sen takahuoneeseen pamahdin ja sitten mä kysyin eka joltain, siinä oli jotain flegmaatikkoja, niin mä kysyin, että haluuks joku teistä battlea. Battlehän ei ollut mikään hirveen iso juttu silloin. Niin. Tai freestyle ylipäätänsä. Niin. Sitten ne oli silleen, että ei me tehdä semmoista. Sitten mä näin sieltä takaa, siellä oli laval, jätkä ja Topi oli tietysti kiivennyt sinne vaan mikkiin tai jotain. Kyllä mä taisin vähän humalassa olla. Niin. Niin. Siinä oli semmoinen, että siis se, minkä takia sinne oli kiivetty, niin oli muistaakseni se, että siinä oli open mic ja kaikki veti kirjoitettua juttua. Se, että kaikki oli jonkun opetellut ulkoa ja sitten veti ja sitten se niinku, nuorta humalaista miestä otti nokkiin se. Niinku. Niin. Sitten piti, minä osaan rimmaa vittu pustaa ja selustaa ja perustaa. Mä muistan, kun äijä veti pustaa, selustaa ja puskaa ja ne tota... Ne sitten lähti sieltä. No ei mullakaan ollut, en mä niin monta riimiä vielä tiennyt silloin tavallaan. Tuntuu, että se jengi keksi, ei Suomi rapissa ollut vaan niin monta riimiä vielä. Niin, ei, mutta täytyy sanoa, että jo, se, on, niin kuin, se on tyylikästä se, että nyt kun on niin kuin, tai kun tutustunut kulttuuriin, niin. Se battle se 4 riviä kerralla. Se on niin kuin, se yksi kierto, niin se on mun mielestä tyylikästä jo ajatusten vaihtoa sillä lailla. Ai semmoista lyhyttä vai? Niin, sillä, että nopeasti pitää reagoida. Että niin. Se, että jos se on vaan sitten niin kuin toisen ulkonäöstä vitsin repimistä loputtomiin, niin tota, se ei välttämättä ole tuomassa siihen mitään uutta energiaa. Ja se, mitä joku noin good life cafeet ja noin muut, niin nehän on ihan uskomattomia niin kuin energiahyrriä, että siinä on viisi jätkää vaihtaa ajatuksia ja filosofioita keskenään, ja jos joku erehtyy sanomaan murhaamisesta tai aseista jotain, niin sillä pyhitään pöytää kyllä sitten. Niin. Se on hyvä asenne. Se on kyllä tosi hyvä asenne. Tota, harmi, että tommonen kulttuuri tuntuu olevan vähän niinku taantumaan päin. Se voi olla, että se on niinku itsekin, tässä ollaan suomalaisia, niin suomalaiset on sen verran varautuneita, tai en halua nyt haukkoa, että pelkästään varautuneita, mutta se voi olla, että sitä avataan vaan niin kuin itseämme humala voimalla, niin. Ja sitten kun sitä tapahtuu, niin se ei ole aina niin kuin täynnä ymmärrystä ja rakkautta se kohtaaminen. No niin, se on totta, ehkä se on niin pientä vielä, että siinä on aina semmoinen keuli. No en mä tiedä, onhan se toisaalta, kyllähän se on tehty vähän semmoisessa kilpailulajiksi toi. Se on, sopiikin siihen, sopii, niin. Mutta toivotaan, että nuori sukupolvi jatkaa tätä rakkauden saifferia. ne voi viimeistellä, mitä aloitettiin. Hä? Kyllä, tuplatempo ja tikittää niin nopeasti, että ei kukaan taju edes. Vitsi, siihen junaan mä en pääse enää messiin. Mutta silloin oli 99 jotain. Sinne mä päätin tulla, että noi jätkät mä haastan, ja mä en tiedä, miksi se muuten päätyi just suhun, eikä siihen toiseen. Mä en muista sit tilanteesta, mitä se päätyi nyt päätämään. Mulla oli varmaan kaikista eniten humalassa. Mä en muista, niin. Mitä siinä tapahtui. Se oli varmaan aika kerta, kun mäkin olin Tavastian lavalla. Että joo. Se on tosi siisti paikka. Sama ja juttu varmaan. Siisteimpiä lavoja, mitä on taas, että siinä on välitön kontakti yleisöön kyllä. Siellä on äijän veret vieläkin kuivuneen sen maasta vaan. Ainakin kusta ja räkää, jos ei muut. No mut sit mä kuulin kato sit jälkeenpäin, että sit kato, kun mä siinä sanoin kaiken näköistä siinä, niin että teidän tiimi oli suuttunut, että olitte lähtenyt etsiä meitä siinä jälkeenpäin. Pitääks tää paikkansa? No ei kyllä. Ei ollut sellaista mitään. Et mä muistan, että sen jälkeen niinku, jossain niinku, tavallaan se freestyle-räppäämisestä innostui vähän, että mä muistan, että mä räppäsin paljon freestyliä varmaan niinku
seuraavan 2 kuukauden aikana, mutta ei kyllä ollut semmoista mitä, missään vaiheessa, että niinku, teikäläistä muusta maalat. Ei mun mielestä se oli muutenkaan, niin kuin mä veikkaan, mistä puhutte, se, että Kimmolla ja sulla oli konflikti, niin mä veikkaan, että se oli ihan sitä samaa tavallaan, niin kuin, että jos meillä olisi ollut valmiiksi yhteinen kaveri ja mä oltaisiin saatu cypherin pystyyn, niin olisi mitä? Olisi voinut räppää. Niin, olisi voinut räppää. Se olisi ollut siisti. Niin. Asiat... Ehkä ne vielä menee siihen. Moni että... freestyle-asia, tai siis ehkä freestyle olisi mennyt... kehittynyt ihan toiselle tasolle, jos asioita olisi alkanut harrastaa tälleen. On, ja sitten itse on niinku se hyvä, että on mä joskus heittänyt hyvät freestylit, mutta en pidä itseäni minä kurkon, mutta Kimmo on tosi hyvä ja se on harmi, että Kimmo niinku esimerkiksi keikoille ei käytä sitä. Joo. Et niinku, Kimmo on yksi näistä ainoat, jotka ei lataa aina vähän väliin, MC Elastinen tekee jotain, joo, vaan se pysyy ihan niinku ajatuksessa kiinni. Ja se on vähän semmoinen tanssi ja jäbä, niin sillä on luonnostaan hyvä semmoinen pomppiva energia. Joo. Vähän kuin sololla sillä, että se menee niinku koko ajan yli ja eteen. Paitsi se ei ole läski. Ja se ei ole ihan yhtään etukerrassa. Mutta ei solo ole läski, se on vaan mörssi. No kyllä solo sanoo, että onko sulla jotain mitä läskejä vastaan. Siis solohan on siis mä nyt korjaan, että solohan on niinku miehen rakenne. Mä en niinku sitä yhtään. Ja sit kai se on niin, että läskit räppää paremmin. Siis solohan ei ole mikään todellakaan noobi tämmöisellä tietokonekielellä sanottuna tuossa räppäyksessä. Se ei ole kyllä mikään vastasyntynyt. Et kyllä solo tietää, mitä se tekee. Kyllä. Et no mutta ehkä toi asia on nyt tässä puitu, kun jengi halusi jotain tietää. Kyllä tässä nyt, en mä tiedä, tulisi tässä jotain informaation palasia sitten. sitten. Mutta otetaan joskus sinä ja minä uusiksi. Otetaan uudestaan joskus. Paremmalla ajalla. Ja... Nyt siellä pitää olla Davo-tuomari taas, tai semmoisen puhemiehen, kun se oli viimeksi. Pitää olla kans tuomaroimassa siinä. Niin. Täällä on nyt joku haluaa, että me soitetaan johonkin numeroon. Laitetaan tässä on jotain numeroa, mä en tiedä mihin tää menee. Jengi on varmaan laittanut siis friendiensä numeroa tänne, niin. Et soita tonne. Mut nyt me lähdetään soittaa. Laitetaan tosta noin. No se 407. Siellä on sit parempi jonkun vastaa, eikä mitään spedeilyä, koska ei Asalla ole. Tiedät, sillä on parempaakin tekemistä kuin et soitella jollekin hölmöillä. Nyt pitäis lähteä. Hoida sä toi puhuminen, että mä vedän vähän kahvista. No huomenta päivää. No päivää. Se on Miusa Bassoradiota, tästä Rudin kanssa tehdään vähän ohjelmaa. Ajattelin kysellä, että mitäs kuuluu sinne päin? Ihan jees. Mikäs tästä? Mä päätin, kun Frendi on ilmoittanut jonnekin. Me arvattiin, että sä oot Frendin kautta tullut napakymppiin. No totta kai. Mä haluttais nyt keskiviikon kunniaksi vähän kuitenkin kysellä sulta, että mitä suunnitelmia on näin helteiseen päivään? Tällä hetkellä homehdu toimistossa, mutta kyllä pitäisi jossain vaiheessa katsoa. Mitä sun pitäisi jossain vaiheessa? Lähteä karkuun tuolta jossain 4-5 aikaa. Mitä sä teet siellä toimistossa? Tuijotan iso ruutu. Okei. Sun kannattaa, jos ei ole mitään tekemistä, niin on tommonen MC Rudolf paitaskaba. Jossa niinku yhdistää Rooman Vatikaanin merkkejä ja sitten Amerikan lippua, niin voi voittaa Ruudin kotikeikalle. Toi on hyvä idea. Onks näin? On. Ja jos sulla on luppa-aikaa, niin me innolla odotetaan sun teosta. Ja sun panosta. No niin, miten mä pystyn osallistumaan? Laita mcrudolf@basso.fi. Toistan mcrudolf@basso.fi. Sinne vaan lähetä, tiedät sä jotain sun designiin. Ja nyt sun on mahdollisuus myös puhua sun suurimman idoli Asan kanssa, niin kysy siltä joku kysymys, minkä sä oot aina halunnut kysyä siltä. Ai kenenkaan? Asa on tässä näin, toinen henkilö tässä näin, niin Joo. Se käyttää tommosia salanimiä, kun ei se kehtaa sanoa. Okei. Okay. Kysy siltä nyt jotain, kun sä oot kuitenkin ihan mehuissas. Mitäs mä aina haluan kysyä siltä? Mistä se nimi tulee? Mitäkin se vaihtuu avaamista Asa? Tää on varmaan kerrottu miljoona kertaa, mutta mä en oo oikein saanut tietää. Se oli kiitos kysymyksestä. Se oli vähän semmoinen lapsus se avain ehkä, että mutsi varmaan mulle jossain vaiheessa viimeistään sanoi, että se Matti voi nyt itse MC avaimeksi sanoa loputtomiin, että tuolla sä nelikymppisenä juokset vielä ja esittelet itse jollekin kokkolalaiselle äänimiehelle, että morjesta MC avain tässä näin. Niin se on paha. Mä enemmän haen jotain semmoista, niin kuin toi vanha reilukerho, kun ne meni mestoille ja tapaa äänimiehen, niin se on hienoa, kun eka tulee kettu, setä ja ukki. Niin se on se, miten pitäisi rikkoa jää. Tää on toi
Asa on tullut vaan Masasta, että kaverit on alkanut sanoa Masaksi. No niin. Siinäkin tuli selvyys nyt. Kyllä. Hyvä, että tuli sulle selvyys. Hei, työ iloa sinne. Jää ottaa rusketus. No niin, sama. Hyvä. Ota hyvä no, rusketus, niin, rusketus sit sun ruudun. Jos on tosi iso ruutu, niin ota paita pois, sä voit saada jotain vielä pronssia sit tota. Mä yritän näytä koko ajan. Ei mitään, no, niin, muut kuin morot suikka sulle. Mitä mie sinne? Yes. No hyvä. Moi. No, oikein näin, niin ja näin, me soitettiin ja saatiin ihan hyvä kysymys ja ihan hyvä vastauskin siihen, niin nyt tärisee täällä näin. Haluatko vielä soittaa jollekin? No ei, en mä oikein tiedä. Oliks vähän vaikeet? Me tutustuttiin ventovieraaseen. Kyllä otetaan tää nyt iloisena kokemuksena. Eikä meillä on vaan tässä vähän päälle 5 minuuttia aikaa, niin emme varmaan ehitä enää. Asahan voi siis ihan omalla ajallaan se takas soittelee ihan tälle ilman tätä radioakin. Tuossa on otanut numerot talteen. Niin. Kyllä, mä menen Tono Slonoa moikkaa tuonne Suvilahteen, niin sinne voi sitten tulla tutustumaan. Onko se siellä artistina? Mä oon Suvilahdessa tanssin päivätyökseen siinä. Graffiti aidan edes breikkaan. Okei. Okay. Toi pitää nähdä. Mä haluan nähdä 4 elementtiä. Todellakin. Ja onkaan jäljellä joku punainen tiili kädessä. Punaisen tiilin päällä headspin, niin noniin. Kannu jalassa ja varpaiden välissä. Mä tuun tsiikaa kyllä tän homman. Joo. Boogie Woogie sanoo, että Asal on kiva nauru. No niin. Boogie Woogie sullekin. Ei siinä mitään, Asalla on ihana tuonne söpö radioääni ja radionauru. Se on tosi kiva kuunnella. Seksikäs L-vika. Onko sun L-vika? Mulla on ollut aina L-vika. Mulla oli pienen semmoinen, kun mä kävin puheenopetuksessa, semmoinen ihana pieni vihko. Niin. Mikä on se kaikista pieni? Onko se A? Mä tiedän just sen. Todella pieni vihko, mihin mä sitten traktoria päräyttäin. Traktori. R ja L opeteltiin siellä. Sano Kelli. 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 Kato, mä joudun vääntää se. Kelli. Kelli. Ei se muuten tule, Kelli. Kelli. No ihan sun älässä on mitään vikaa. Niin, se oli back in the days. Niin, se oli back in the days. LA. Big City of Dreams. Aina kun väliin mä unohdan puhun, niin sit mä sanon sillä lailla, että mitäs se meni? Joku kysyi mut, oli Hesakappi menossa ja joku kaunis mimmi siitä ylärivistä koputti mun olkapäähän ja oli, että paljon peli on, niin mä, no. Mä muistan ikuisesti se, että saatana opettele se L nyt on juniori. No. Muija ei kysynyt uudestaan paljon peliä. Äijä oli vähän kyllä autistinen. Siinä oli sun pelit sit pelattu. Sun peli oli ainakin 0 sen jälkeen. Niin. Tää tulee vielä, että mä kyllä niin haluaisin Asankaan jutella, mut ujostuttaa. Ihanat terveiset Asalle, sulla on ihana radioääni ja sydän. No niin, lentosuukkoja sinne. Helikopter sanoi tälleen, kopterin heli. Heitti. No soittele Asalle sit niitten joko toinen maanantain täällä oli, mikä se oli? Hössensblöffen, ei yhtään se vaikeampi Düsseldorfen. Meillä on aina, niinku kilpaillaan noista edellisen ohjelman kanssa Shoutbox-viesteistä, niin meillä on aina 5-6. Viesti. Et jos joku on hereillä 2 viikon päästä maanantaina 9-11, niin tulkaa nyt kuuntelemaan. Niin, kuunnelkaa, kun ei noissa mitään Shoutbox-viestejä muuten. Mut nyt tää räjähtää, kun sä oot tullut täällä, niin tänne tulee trrrr. Kyllä, mä oon huomannut, että esimerkiksi Polar Soul, mikä kerää aina suuren kuulijakunnan, niin se tosiaan mainostaa ja haippaa ja lähettää kaiken maailman spämmiä siitä omasta ohjelmasta. Niin sen takia se kerää? Sen takia se haippaa, että jengi niin tavallaan armeija tyylisesti vaan pakosta kuuntelee. MC Rudolf ei mitään haippaa. Ihmiset vaan tietää, että täällä on paras olla käskyjä ja jos 8 aamulla tai muuten tulee spollet hakea sut ovelta. Se on asfalttisoturi ja Asa, itse asfalttiprofeetta mestoilla. Joku kysyy, no laitetaan nyt, en mä etsä mitään biisiä soittaa enää. Täällä kysytään, että vieläkö Asa peintaat? No, oma aika sukka peintaa. Mut kyllä mä ajattelin... Sä et vastannut, että vieläkö? Ei, kyllä mä ajattelin mennä Suvilahteen kyllä tänä kesänä. Joo. Mut se on vähän sama kuin toi skeittaaminen, että kyllä mulla potkulauta on ja kyllä mä 3 kertaa kesässä käyn, mut kyllä mä aika sukka. Joo. Siinäkin. Siistiä se on. No mut se on, ei sitä tarvi olla hyvä, että sitä voi tehdä. Totta. MC Rudolfkin tekee radio-ohjelmaa ja kyllähän jotkut räppää vaikka, niin ehkä pitäisi.